Turun tuli ketun uppeista. Sinkoilevat kipinät ovat antaneet taivaan revontulille nimensä. Aina saanut tosta Turun tulikäppien kipinöistä. Ai Turun tulikäppien kipinöistä, kun revontulet on sitten saaneet nimensä revontulet, kun ne kipinöi, ne tulikäpit, kun niitä pyörittää, tai pyöritellään niitä tulikäppiä niin, että lähtee vähän semmoisella pimeäisenä iltana ja pimeässä vähän pyörittää niin, että niiden tulien valot menee vaan jännästi, niin siinä kun tulee kipinää, niin siitäkö ne on saanut muka sitten sen nimensä, niin. Mutta sitten tossa olisi pitänyt lukea se, tossakin olisi pitänyt vielä lukea se, että what the fuck's sake, mitä kettu sanoo. Olisi pitänyt lukea englanniksi, että mitä kettu sanoo. Näin. Joo, semmoista.